mietin sitä, että tämä aihe on vähän haastava, koska se herättää itsessäkin kysymyksiä ehkä enemmän kuin äkkipäätä vastauksia. Ja varmaan siinä suhteessa lähestyn, tai sen takia lähestyn tätä asiaa sillä tavalla, että tässä on ehkä muutama kantava teema, ainakin niin kuvittelen omassa ajatuksessani. Sitten tässä on koko joukko dioja, joihinka toivottavasti en pysähdy liian pitkäksi aikaa, mutta ajatuksena on se, että ne diat, kun on teidän käytettävissänne tämän jälkeen, niin jos ketä kiinnostaa, niin niitä voi sitten tutkia rauhassa tämän päivän jälkeen omaan tarpeeseen liittyen. Jotenkin kiva jatkaa tuosta äskeisestä puheenvuorosta, kun siinä niin monta kertaa tuli esille se, että osallisuus on paikallista. Ja tuossa luennon aikana tai äskeisen puheenvuoron aikana mietittiin moneen kertaan sitä, tai mietin sitä, että mitä sellaisia elementtejä meillä on, jossa tämä toteutuu. Osin niitä on, osin niitä varmaan pitäisi kyetä vielä rakentaa. Mutta hyvä sanoa pari sanaa tästä paikallisuudesta, eli Järvenpään kaupunki on, olisiko se joku 27. kooltaan Suomen kunnista, ja siihen usein liittyy numero 4 hyvin, eli noin 44 kilometriä on pinta-alaa, eli varsin pieni. Jokaisella 4 kilometrillä asuu noin 1000 asukasta, eli Järvenpäässä asuu noin 40 000 asukasta. Pitkään pysty sanomaan, että Järvenpäässä on kieleen perustuen maahanmuuttajia noin 4%. Tällä hetkellä niitä on jo yli 5%, että tämä ei enää kaikkeen toimi. Ja sitten tuli mieleen, että no asuntokannasta yli 40% väki asuu kerrostaloissa. Eli siinä mielessä aika kompakti kaupunki. Kaupungin talolta on noin 3,5 kilometriä korkeintaan kunnan etäisimpään kolkkaan. Siitä huolimatta meillä kyllä paljon puhutaan siitä, että sisäinen liikenne ei toimi ja on pitkät matkat joka paikkaan. Mä itse tiivistäisin 4 kirjaimeen, tämä oli vähän niin kuin muistisääntö itsellä, että mistä on kunnan strategisessa työssä kysymys silloin, kun tehdään toivottavasti hyviä edellytyksiä kotoutua. Ja ne 4 kirjainta olisi PKKP, prosessi, kotouttamisohjelma ja sitten kotouttamisohjelman prosessi. Ja jos ajattelen sitä, että miten me ollaan tehty Järvenpäässä ja nyt tässä tapauksessa kaikessa itse en ole ollut mukana, on tullut Järvenpäähän töihin reilu 5 vuotta sitten, eli tuosta vuoden 2012 kotouttamisohjelmasta on ollut mukana, niin ehkä semmoinen punainen lanka on ollut siinä pitkin matkaa ja ehkä lisääntyvässä määrin, että me ollaan löydetty jotenkin se omaleimaisuus. Me ollaan mielestäni silloin, kun ollaan parhaiten onnistuttu, niin löydetty myös se, että mikä meillä on jotenkin tärkeää, mihin meidän pitäisi puuttua, mikä on semmoinen ilmiö tai signaali hyvässä ja pahassa, josta meidän pitäisi ottaa koppi. Usein ne on myös johtanut siihen, että mitkä on ollut sellaisia ratkaisuja, mitä pitäisi tehdä. Toki sitten on monenlaisia katkoksia. Hyvä esimerkki on tämä, että kun vuoden 15 lopussa turvapaikanhakijoita tuli Järvenpäähänkin paljon ja 2 tällaista keskusta nuorten vastaanottoyksikköä perustettiin, niin siinä kohtaa me todettiin, että, ja itse asiassa vähän jo aikaisemmin, kun päätettiin tästä kuntapaikasta vuonna 13, niin todettiin, että meillä oli tullut pitkä katko siihen, että mitenkä pakolaisia tai oleskeluvaa saaneita otetaan kuntaan. Henkilöstö oli vaihtunut, ei meillä ollut enää oikeastaan kaupungin organisaatiossa siihen riittävää osaamista, eikä sitä ollut oikeastaan kunnassa myöskään muilla toimijoilla. Eli siinä mielessä tämä pitkäjänteinen työskentely on mun mielestäni yksi avainasia, koska se luo monet asiat, hyvät asiat syntyy vasta vähitellen, mutta sitten ei myöskään voisi tuudittautua siihen, että me ollaan tehty jotakin onnistuneesti, koska sekin voidaan aika nopeasti hukata. Ja tämä pakolaisten vastaanotto oli meillä yksi sellainen asia, jossa piti lähteä aika lailla alusta uudelleen liikkeelle. Järvenpäässä väestörakenne on sellainen, että meillä on verrattain paljon lapsia ja nuoria. Järvenpäätä on pitkään sanottu koulujen kauppalaksi.
tietysti tällä hetkellä siellä ei enää niin paljon ole oppilaitoksia kuin jokin aika sitten. Et esimerkiksi ammattikorkeakouluopetus on valitettavasti pääosin jo siirtynyt paikkakunnalta, mutta yhtä kaikki meillä on edelleen paljon esimerkiksi toisen asteen oppilaitoksia. Se heijastuu siihen, että meillä on paljon nuoria, ja se heijastuu myös siihen, että meillä on maahanmuuttajataustaisia nuoria jo vanhastaan ollut ja nyt viime vuosina edelleen paljon paikkakunnalla, jotka tulevat meille koulutukseen. Tämä on ollut meillä tavallaan sellainen esimerkki, että miten me tartutaan siihen kysymykseen. Ja itse olen käyttänyt usein ilmaisua, että me voidaan tehdä tässä tapauksessa välttämättömyydestä hyve. Eli se on kysymys, joka meidän on pitänyt joka tapauksessa paikkakunnalla ratkaista. Heidän näiden nuorten koulutuspolut, siihen kytkeytyen usein arjen asiat asumisesta alkaen, mutta myös sitten se, että miten me vapaa-aikana luodaan edellytyksiä näiden nuorten kiinnittymiseen Järvenpäähän. Ja siinä kansalaisjärjestöllä on merkittävä rooli ollut. Asia, josta voin olla sivusta ylpeä. Sivusta ylpeä siitä syystä, että minä en ole tässä tukea ja tekoja verkostossa oikeastaan ollut missään roolissa. Mutta tämä syntyi Järvenpäässä tässä kuvassa näkyvällä tavalla, kun näitä nuoria poikia tuli paikkakunnalle paljon, niin kansalaisjärjestöt heräs kysymään ja tavalliset tavan tallaajat, niin kuin täällä jo todettiin, kysymään, että mitä he voisivat tehdä. Ja kuntalaiset organisoi tällaisen vaatekeräyksen ja siitä syntyi asteittain verkosto, joka otti nimeksensä tukea ja tekoja verkoston. Tämä on minusta äärimmäisen hyvä esimerkki siitä, mikä äskeisessä puheenvuorossa tuli esille, että osallisuus ja osallisuustyö on paikallista. Se, mitä me tällä hetkellä ymmärrämme, että mikä kunnan rooli tämän kaltaisessa työskentelyssä on, niin kunta luo ehkä jossakin kohtaa edellytyksiä tai tukee tarjoamalla niitä edellytyksiä ja näille järjestöille, näille aktiivisille toimijoille. Käsittääkseni Järvenpäässä se on tarkoittanut ehkä kolmea asiaa. Meidän erityisasiantuntija on toiminut tämmöisenä koordinoivana tahona näissä tilanteissa. Ollaan mahdollistettu viestinnän näkyvyyden foorumeita tiedottamisen keinoja tarjoamalla. Ja sitten ollaan voitu tarjota tiloja. Mutta se toimijuus on ollut selkeästi kuntalaisilla kansalaisjärjestöillä. No sitten oikeastaan suoraan niihin neljään kirjaimeen. Mä näkisin, että mikä Järvenpäässä on onnistuneesti toisin, niin on se, että 2011 lopussa Järvenpäässä päättyi mittava kuntaorganisaatiohanke, jonka tuloksena Järvenpään kaupunkiorganisaatiosta, siitä 2200 hengen organisaatiosta, tehtiin prosessiorganisaatio. Tai se on ehkä vähän liikaa sanoa, prosessimainen organisaatio voisi olla ehkä parempi. Se, mitä silloin tähän liittyen tehtiin näkyväksi, oli se, että kotouttamistyön määriteltiin palveluprosessiksi. En käy tätä prosessihierarkiaa sen enempää avaamaan, mutta siitä tehtiin siis, ja se nähtiin itsenäisenä palveluprosessina. Sen lisäksi siinä kohtaa tunnistettiin, että se asiakkaan kuntalaisen polku kotoutumisen tiellä koostuu monista yksittäisistä palveluista, jotka on hajallaan eri kaupungin yksiköissä tai eri palvelualueilla tai monissa kunnissa sanottaisiin toimialueilla tai tulosyksiköissä. Ja siihen viisautena sitten tehtiin, tai mun mielestäni onnistuneesti tehtiin se, että määriteltiin prosessinomistaja. Ja minä olen Järvenpään kaupungissa kotoutumisen kaupunkitason prosessinomistaja. Mikä siinä on mun mielestä mielenkiintoista, on se, että mä olen koulutusjohtaja. Ja pääosin kunnissa usein lähdään, että kotoutuminen kytkeytyisi automaattisesti esimerkiksi sosiaalipalveluihin. Meillä on tehty siis tilanteessa jo ennen kuin minä tulin kaupunkiin, on tehty minusta hirveän fiksu ratkaisu siinä, että kotoutumisen keskeinen elementti olisi se,
että opitaan kieltä, opitaan taitoja, opitaan tai saadaan valmiuksia työllistyä ja liittyä muutenkin siihen kuntaan, arkeen ja elämään. Sosiaalipalvelut ovat ikään kuin tukipalveluja sille, että se mahdollistuu, mutta se kotoutuminen lähtisi ainakin meillä toivottavasti usein niin kuin siitä näkökulmasta, että me voitaisiin nähdä enemmän niitä mahdollisuuksia ja niitä olemassa olevia valmiuksia sen kotoutujan kohdalla, kun määritellä niitä ensisijaisesti jotenkin ongelman tai puutteen tai vajeen kautta. Tämä minusta hienosti liittyy siihen äskeiseen puheenvuoroon ja osallisuudesta. Tuo viimeinen täppä on myös tärkeä. Silloin 2012 alkupuolella oli se tilanne, että meillä kaupungissa oli, jos oikein muistan, yksi sosiaalityöntekijä, jonka tehtäväkuva pääosin kytkeytyi kotouttamistyöhön, osa-aikainen maahanmuuttotyön koordinaattori ja laskentasihteeri sosiaalipalveluissa, joka oman toimensa ohella huolehti sitten tästä korvausten hakurumpasta. Siinä ne pääosin ne resurssit oli. Tietysti oli sitten varhaiskasvatuksessa ja perusopetuksessa S2 suomi toisena kielenä opettajia ja valmistavia ryhmiä. Tänä päivänä meidän organisaatio ja resurssit on aika lailla toisen näköisiä johtuen juuri siitä, että tämä on meidän kaupunkitasolla tehty näkyväksi. Hyvä esimerkki siitä on meidän maahanmuuttajatoimisto. Tähän liittyisi monta tarinaa, joita voisi jakaa. Yksi oli se, että me benchmarkattiin Tammisaarta, ja kun siellä on tämä Länsi-Uudenmaan maahanmuuttajatoimisto, niin me sitten leikillisesti keskenämme todettiin, että me rakennetaan sitten Keski-Uudenmaan maahanmuuttajatoimisto. No ei tästä ole vielä sellainen tullut, mutta se johtuu osin siitä, että ei koskaan syntynyt myöskään Keski-Uudenmaan kaupunkia, sitä kahdeksan kaupungin yhteistä kaupunkia. Toinen tarina on sitten se, että kaupunginhallituksen kokouksessa kaupunginjohtaja kysyi minulta, kun olin tällä tavalla Framilla, että milloinkas me ollaan muuten tehty päätös maahanmuuttajatoimiston perustamisesta, kun hän ei muista sellaista. Niin siinä kohtaa minun täytyy sanoa, että no ei sitä päätöstä koskaan ole tehty, että minä olen sen päätöksen tehnyt. Ja ajatus oli siinä se, että mä en tehnyt mitään muuta alkuvaiheessa kuin se, että hankin tilat. Ja huolehdin siitä, että ne ihmiset, jotka tekee muutenkin maahanmuuttajatyötä, työskentelevät samoissa tiloissa. Ja siitä sai alkunsa maahanmuuttajatoimisto Verso. Hyviä asioita tässä kohtaa on ollut se, että me ollaan voitu varmistaa aika mittavat, hyvät resurssit. Se on ehkä tänä päivänä poikkeuksellista sanoa, mutta että näin voisi sanoa, että meillä on hyvät resurssit maahanmuuttajatyöhön tällä hetkellä Järvenpäässä. Se näkyy toisaalta siinä, että meillä on näitä matalan kynnyksen palveluja tuossa vihreällä. Siellä on siis henkilöitä, joita voi tulla ilman ajanvarausta tapaamaan. Ja tämä on varmaan se rajapinta, mikä äskeisessä esityksessä tuli esille siihen kansalaisyhteiskuntaan. Eli se on se, missä aktiivista kuntalaista, mutta myös järjestöjä palvellaan. Ja se on aika lailla toisenlaista työotteeltaan kuin se perinteinen kuntapalveluiden tuottaminen. No samassa tilassa, samassa yksikössä työskentelee sitten näitä eri palvelualueilta koottuja ajanvarauksella toimivia palveluita. Ja tämä on sitten se rajapinta myös siitä paikallisesta osallisuustyöstä, että miten me yhteensovitetaan sitten nämä työmuodot sinne. Mutta nämä kaikki meillä toimii yhdessä osoitteessa, joskus harmonisesti, joskus uutta opiskellen. Ja se uuden opiskelun liittyy paljolti siihen, että kun ihmiset työskentelevät erilaisista koulutuksellisista lähtökohdista, niin se professio usein ohjaa tekemään toisenlaisia havaintoja kuin sitten jonkun toisen ammatillinen koulutus ja palveluiden tuottaminen. Jos muistan oikein, niin sitten päästään tätä kautta siihen, hyppään tuon edellisen yli, toiseen keskeiseen asiaan. Jos ensimmäinen pointti oli se prosessi, eli
palveluprosessi ja prosessin omistajuus. Toinen on, että minun mielestäni hirveän arkisesti kotouttamisohjelma, lakisääteinen, joka kunnan tulee vähintään valtuustokausittain laatia, niin kotouttamisohjelma on meille keskeinen strateginen työkalu. Se ei oikeastaan ole strategiaa, koska meillä on varattu strategia-sana, niin kuin, että on, meillä on vain yksi kaupunkistrategia, mutta kotouttamisohjelma kytkeytyy siihen vahvasti. Ja se pitkäjänteisyys, toivoakseni, mikä tuossa alussa oli esillä, niin toivoakseni näkyy myös tässä, että me ollaan vähitellen parin vuoden tarkistusvälein niin nostettu aina uusia kehittämisen kohteita ja samalla tsekattu sitä, että mitä ollaan jo saatu aikaiseksi, mikä jo toimii. 2012-2013 oli oikeastaan ehkä merkittävintä nämä rakenteet sekä kaupunkiorganisaatiossa että myös sitten niiden yhdyspintojen kanssa sinne järjestökenttään ja vaikkapa oppilaitoksiin. Nyt päättyvällä ohjelmakaudella ollaan selkeästi satsattu tähän alkuvaiheen palvelujen kehittämiseen, eli jonka keskuksena on Verso, mutta yhtäältä myös sitten siihen, että miten me toimittaisiin yhteistyössä muiden tahojen kanssa. Meillä nämä kansalaisjärjestöt on jo mainittu, mutta yksi keskeinen yhteistyökumppani Järvenpäässä on ollut seurakuntaopisto. Seurakuntaopisto on kirkkopalvelujen omistama toisen asteen oppilaitos, ja kirkkopalvelut tuottaa meille sekä asumispalveluja näille alaikäisille ilman huoltaja maahan tulleille nuorille, mutta myös he ovat yhdessä meidän kanssaan rakentaneet aika hyvän koulutuspolun tähän alkuvaiheeseen. Nyt tässä kohtaa, kun aika on jo kulunut ja nämä asiat alkaa olla, niin kun ne alkuvaiheen asiat alkaa olemaan kunnossa monilta osin, niin nyt me ollaan oikeastaan sitten tulevalla ohjelmakaudella, eli ensi vuodesta alkaen alkavalla ohjelmalla kaudella, niin niiden kysymysten kanssa, että no miten sitten, kun on muutamia vuosia jo paikkakunnalla oltu ja mitä ilmiöitä vaikkapa näiden pari vuotta sitten saapuneiden oleskeluluvan saaneiden nuorten kanssa on löytymässä ja mihinkä pitäisi reagoida. Siinä suhteessa me ollaan tehty esimerkiksi tätä terveydenhuollon niin kuin terveyskartoitusta jo alkuvaiheessa, mutta samalla tavalla kun ollaan resurssien näkökulmasta siirrytty jo siihen, että me tarvitaan vähemmän asumispalveluita ja enemmän taas jälkihuoltoon nuorten tukea. Ja tässä taas hyvänä kumppanina ja neuvottelutahona meille on ollut ELY-keskus, joka on mahdollistanut sitten myös näiden resurssien tarkoituksenmukaisen kohdentamisen. Viittasin tähän. Meillä on parasta aikaa kotouttamisohjelman päivityskäynnissä. Me ajateltiin, ettei meidän tarvitse sitä uudestaan keksiä. Todellisuudessa niin moni asia toimintaympäristössä arjessa oli muuttunut, että moni asia siellä menee uusiksi. Mutta lähtökohta on kuitenkin se, että me oltaisiin taas jotenkin ajanhermolla, siis paikallisesti ajanhermolla siitä, että mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Ja yhtenä, niin kuin voisin käyttää tässä tapauksessa strategisena tulokulmana on se, että me ollaan nyt käyty muiden oppilaitosten kanssa selkeästi enemmän vuoropuhelua siitä, että mitkä ne seuraavat koulutuspolut pitäisi olla eri maahanmuuttajaryhmille. Siinä on meidän iso koulutuskuntayhtymä Keuda yhtenä niin kuin avainroolissa, mutta myös TE-hallinto, jonka kanssa tätä kotoutumiskoulutusta ja omaehtoista koulutusta ollaan yhdessä ratkomassa. No kolmas asia, johon voisi sitten päättää tämän esityksen, on sitten se PK, eli se prosessin, tai siis anteeksi KP, eli kotouttamisohjelman prosessi. Eli ei riitä, että meillä on tämmöinen työkalu, vaan että se päivitys, mikä tuossa oli viitattu siihen rullaavaan kotouttamisohjelman päivitykseen. Minusta tärkeä asia siinä on se, että me tehdään sitä kotouttamisohjelmaa yhdessä näiden yksiköiden, yhdessä näiden avain- ja palvelualueiden eri kumppaneiden kanssa. Ja siitä on seuraus se, että siitä tulee laadukkaampi. Ja samalla kun me käydään niitä keskusteluja eri kokoonpanoissa, niin nämä tahot sitoutuu
siihen yhteiseen tavoitteeseen. Se ei, sanoin ehkä sikäli hassusti, että ikään kuin me annettaisiin se yhteinen tavoite, vaan että me sitoudutaan yhteiseen tavoitteeseen sen keskustelun kautta. Meille tulee yhteinen ymmärrys siitä, mitä me ollaan seuraavaksi kehittämässä, missä ne painopisteet seuraavaksi on. Tähän jo mielestäni äsken viittasin. Kun tällaista kuntastrategiaa ja siihen kytkeytyvää päätöksentekoprosessia kaupunkitasolla ajattelee kotoutumisen näkökulmasta, niin tuo kolmas täppä pitää sisällänsä musta aika monta keskeistä asiaa. Varsinkin kuumempina kuukausina, kun Järvenpäässä keskusteltiin turvapaikanhakijoiden tilanteesta tai oleskeluluvan saaneiden tai pakolaisten vastaanottamisesta, niin käsitteet tuppas monesti menemään päätöksentekijöille sekaisin. Minä olen lähtenyt useimmiten näillä foorumeilla siitä yksinkertaisesta faktasta liikkeelle, että henkilö, joka on saanut oleskelupaikan, on järvenpääläinen. Ja tavallaan muuhun meidän ei kuntatasolla kannattaisi ottaa paljon kantaa. Ja sitten miettiä sitä, että miten me työskennellään näiden maahanmuuttajataustaisten kuntalaisten kanssa. Meillä on monia muitakin erityisryhmiä. Ja niin kauan kuin me tunnistetaan näitä erityisiä tarpeita, niin siinä kohtaa meidän täytyy kohdentaa niitä erityisiä palveluita ja ottaa ne meidän talousarviosuunnitteluun mukaan, niin kuin kaikki muutkin. Olkoonpa ne nyt sitten vaikkapa ikäihmisiä tai syrjäytymisvaarassa olevia nuoria tai aistivammaisia tai mitä hyvänsä. Toinen kysymys on se, että sitten kun ei tarvita erityispalveluita, niin miten me varmistetaan se, että kaikissa peruspalveluissa me voidaan kohdata myös tämä kuntalaisryhmä. Ja se tarkoittaa sitten paljolti sitä, että meillä on henkilöstö koulutettu sillä tavoin, että siellä on riittävästi osaamista ja siellä on myös sitä, mikä se termi oli, mikä tuli alussa, sitä kulttuurista kompetenssia, niin kuin kohdata erilaisia ihmisiä. No kaiken tämän sanottua, niin tietysti täytyy sanoa, että eihän tämä meillä valmis ole, mutta tällaisia asioita meillä tehdään ja monia asioita meidän pitää edelleen vielä niin kuin kehittää. Tässä yksi esimerkki siitä, että miten me kotouttamisohjelmassa nämä osa-alueet havainnollistetaan, eli me tuodaan nämä kehittämisen näkökulmat ja tavoitteet sinne. Ja toi alimainen rivi, eli me koitetaan löytää jo sinne, että mitä pitää olla seuraavien vuosien, eli niin sanotusti kuntatalouden suunnittelukauden talousarviovarauksena. Että me tiedetään, että ne ei tule yllätyksenä. Silloin myös päätöksentekijöiden valtuustossa tai toimielimissä on helpompi ottaa kantaa näihin asioihin, kun ne on kerran tavallaan jo kertaalleen tavallaan saan ne hyväksyneet tämän kotouttamisohjelman myötä. Sitten todetaan, että kuten olette hyväksyneet vuonna 2014 kotouttamisohjelma, ja siellä oli tällainen ja tällainen asia. Nyt tämä tulee päätöksentekoon keväällä tai syksyllä 2016, koska me tehtäisiin tämä investointi nyt vuodelle 2017, niin kuin on suunniteltu. Ja tämä on taas ehkä sitä parhaassa tapauksessa sitä pitkäjänteisyyttä, joka varmistetaan tällä tavalla. Se, mikä on hankalaa ja siitä mielellään kuullaan teiltä, jos teillä siihen osaamista on, kuinka kotouttamista, tämän kotouttamistyön vaikuttavuutta voitaisiin arvioida. Miten sitä mitataan? Mistä me tiedetään, milloin se on onnistunutta? Usein nämä mittarit on, että montako ihmistä on käynyt palveluissa, niin ne on meilläkin, mutta se, että mitä se ihminen on siitä hyötynyt, sitä voidaan tämmöisellä asiakaspalautajärjestelmällä jotakin tietää, mutta se pitkäjänteinen onnistunut kotoutuminen on meille vielä ehkä mysteeri, miten se mitataan. Viimeisenä asiana uutena meille on se, että me haetaan eri tahoilta kumppanuuslupauksia, miten eri tahot haluavat olla tässä kotouttamistyössä mukana ja se on heiltä tahdon ilmaus ja se dokumentoidaan ja viedään näillä näkymin valtuuston päätettäväksi joulukuussa. Kiitos.